No niin, moikka taas! Nyt pelataan Minecraftia. Nyt esitellään noita hirviöitä. Mitäs täällä löytyy? Aloitetaanpas vaikka tuosta limeestä. Mitä se siinä pomppilee? Niin tässä on joku tuommoinen ihme tulihenki tai joku tuommoinen hän näyttää oleva. Lyöpäs pikkuinen tuota. Oh. No. Skeletoni kuoli. Se haittaa. Sori kun näkyy minun sormet. Näin. Nyt vaihtaa vähän vain sellainen paikka ja vähän auttaa. Tässä on skeleton. Sanopas moi. Muille moi. Sitten tässä on se sama juippi. Chica Chompi. Kenellä on kultainen miekka. Tavallinen Chompi. Nyt tässä on tämä ihme äärenhenki tai joku tämmönen ihme juippi. Skipper on tuossa. Moi. Hei, kattokaa, täällä on yksi juippi. Joku magnakuutio täällä. Tappaako se, jos minä lyön sitä? Uskaltaisko? Eikö se tee mitään minulle? Aika outo tyyppi kyllä. Liian, minun piti esitellä näitä juippeja tuolla. Tämä on... No niin, juippien esittely on tässä. Yksi limeskeleton. Koos ton häipy? Kuka kuoli ja minne? Outo, hei. Sori, jos näkyy mun sormet. Aika vaikeeta. Nyt se hämähäkki. Ei tässä oikein mitään muuta ookaan. Eikö leopardeja tehdään? Mä oon oikeesti jotakin olankoreja. Tää vaan kissoja. Kissoja. Mukavaa kun on kissoja tässä pelissä. Skeleton. Hei, minä teen hauskan jutun. Otetaan tuolle. Näin. Sitten laitetaan näitä. Näitä monta. Nämä on minun kavereita nämä. Eikö näytäkin mukavalta? Sitten kun hakataan näitä yhtä tyyppiä. Kaikki tulee päälle. Se on sitä mukavampaa. Näyttää ihan Slendereiltä. Kun pelaat Slenderiä, no silloin... Hei, pitäisikö minä keksin? Voisit pelata joskus, kun tämä on YouTubessa. No päättäkää, teinkö minä Slenderistä. Vaan kun Slendermanista semmonen video. Semmonen vähän semmonen outo video. Semmonen samanlainen video, mutta... Semmonen video Slendermanista. Nyt tässä vielä pikkuinen esittely. Oi. Tuosta on kuollut. Chompi on kuollut tuosta. No, hän näkee sitä oikein pitkään edes. No, nyt tää loppuu tähän.